Joo, eli mä päätin tehdä nyt tällaisen pienen piirustusjutun. Tai no siis mä niinku näytän minkälaisia piirroksia mä osaan tehdä. No siis tällainen on yksi kuva. Ja sitten mä oon kopioinut tällaisen kuvan. Jännä kuva. Ja kyllä tää on mulla aivan hyväs mallis tää eräs mun piirtämä kuva. Mun mielestä tää on hieno kuva. Ainakin se kun tää on valmis, etuhiukset vaan puuttuu enää. Mut kyllä mä näytän tän kuvan teille sitten kun mä oon kans värittänyt ton ja tämä on tehnyt ton valmiiksi. Ja nyt tällaista pientä kuvausohjelmaan liittyvää juttua, eli voisitteko te olla ystävällisiä ja vaikka nyt niinku edes tehdä YouTube-tilin ja sitten ehdottaisitte sinne kommentteihin, että minkälaisia eri kuvausohjelmia on olemassa muuta kuin Bandicam ja Edgevid, koska mä en oo ostanut aitoa versiota sitä Edgevidistä ja sitten ei Edgevid, kun Bandicamista mä en oo ostanut sitä, onko se nyt 20 sitä juttua ja sitten tämä mikä Edgevid, niin mun mielestä se on mulle vähän liian monimutkainen käyttö. Tai no siis se on monimutkainen. Mutta Bandicam, sekin on mun mielestä jotenkin vaikea, mutta kyllä mä uskon, että mä sille jotenkin pärjään sitten. Mä uskon, että se on aika helppo. Mutta tämän videon mä nyt teen vaan sen takia, että kun en mä nyt ole moneen päivään tehnyt mitään videota. Pyydän anteeksi, on jäänyt vähän unohtumaan. Ja siis mun mielestä mä oon erittäin hyvä piirtää. Onko mä nyt meidän luokan pojista paras piirtäjä? Siis mä osaan piirtää tollasia tyttöjen naamoja tai tällaisia epäaitoja. Mutta siis joo. Eli nähdään nyt seuraavassa videossa sitten ja mun nimi on Tenokia.